mitäs tänään? No tänään ajetaan vähän näytösajo kello 12 ja kello 16. Joo. Mitäs muuta? Missä no, ollaan? Me ollaan Turussa Vetteritruksilla. Aivan. Ja tuota niin... Joo. Kaikenlaista. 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 Nähtävillä. Joo. Eikö? Syön makkaraa ja juon kahvia. Joo. Porukkaa tulee. No, puolen tunnin päästä veto. Joo. Niin ja sitten varsinkin kello 16 sit toinen näytösajo, niin sehän tietää, että silloin jengi ainakin joo paikalla tosi paljon. Toivottavasti. Toivottavasti. On. Mainoskatko, Car Vertical. Sillä saat auton historiaraportin tietoon ja koodilla Black Smoke -20%. Meillä on esimerkkinä Volvo S90. Kaikki muu näyttää hyvältä, paitsi vahinko vaatii huomiota. Jos katsotaan, täällä on kuviakin jonkunkin verran. Vähän on pukattu vasempaa etunurkkaa, siitä mennyt kuskiovikin läjää ja hieno sisusta. Nää selviää Car Verticalilla. Käytä koodia Black Smoke, sillä 20% alennusta. Löysin kaivinkonehe. Takeutsin kokone, mutta ei missään nimessä takeutsin veikkane. Sehän pitää lähteä nyt siitä liikkeelle. Ensinnäkin aivan liian vähän tunteja, ei mitään väliä, mutta kyllähän jollekin kelepaa tämmönenkin. Tää on tuota niin Vetteritruksin nykyään maahan tuo näitä Sanyn kiinalainen laite. Eihän tää takeutsi ole. Tartutaan nyt heti ensimmäisenä siihen. Mutta varmaan tekee tälläkin työssä. Näitä on noin 70 on myyty Suomeen niin ihan töihin. Että jos meinaa ruveta kaivinkoneen yrittäjäksi, niin Vetteritruksille kääntyä, niin täältä saa Sanyä. Tosiaan löytyy eri kokoisia. Tuossa on 8-tonninen, varmaan lätkäpaino. 105-vitonen, pikkusta. Tällähän ei konemiesten pöytään pysty mennä ollenkaan. Se on ihan selvä. Sitten tuolla noin 105-vitonen pyöräalusta, niin siinä vähän mun mieli lepää. Kun pyöräalusta, niin saa oikein kuule vetää sen rapakkoon akseleita myöhemmin. Niin siinä olisi kyllä melkein, voisi tehdä testi sillä. Ja pyöräkonettakin on muuten tulossa Sanyyn. Jännä nähdä semmonenkin laite. Jännä, tuleekohan kurottaja ikään? En tiedä. Kyllä mä sanoin, että tällä voi mennä konemiehen pöytään. Tällä voi mennä konemiesten pöytään. Onpa älien näköön. Tää herran aika, täällä on verhot ja kaikki. Tää oli niinkö... Joo, miksei. Kyllä varmaan tämmöisellä töitä tekis.
On. Täällä on kaikkia. Sanotaanko, että yllättävänkin viksun näköinen kone niin kuin kiinalaiseksi. Varmaan ajaa asiansa. Ollaan Turussa Vetteritruksilla, ollaan vähän suttailtu tässä. Hei, katsotaan vähän tätä puljua. Tuossa tuli jo, kerroit, että tässä on esimerkiksi Tanska on myyty vehe. Joo, eli siinä on uusi Scanian koukkuauto, mikä on tanskalaisella asiakkaalle myyty. Ja meillä tehdään varustelua, siihen tulee nyt hydraulista takapuskuria, Tanskan vetovarustus, vähän pyörivää majakkaa, räpsyy, kattomajakkaa. Eli jonkun verran myydään Eurooppaan vehkeitä? Jonkun verran myydään myös ulkomaille, uutta ja käytettyä. Ja tosiaan kaikki. Varustelette mitä vaan? Joo, nämä kaikki tehdään pääasiassa meillä itse, mitä tässä on nyt hallis sisällä nähtävillä. Sä puhuit, että tuolla oli joku daffi, käydäänkö vilkaisemaan sitä? Joo, me voidaan käydä vilkaisemassa se tosta. Niin. Tämähän on pakkausvehe. Se on pakkausvehje, joo, ja siihen on nyt meillä nostettu AJK-koukkulaite. Maahan tuodaan AJK:ta ja ollaan sen ainoa jälleenmyyjä Suomessa. Laitettu meiltä siihen suoraan varastosta AJK-koukkulaite, ja sitten siellä on nosturipeti tehtynä valmiiksi. Se tuli maalarilta just niin nyt on nosturin asennusta vaille. Ja sitten on teetetty vähän valopalkkiin ja vetovarustusta laitettu ja lokasuojaa. Tulee vähän rautaa ja valoa vielä sitten tietysti lisää. Tämä jää Suomeen, joo. Semmosta. Vetteritruksilta saa kaiken näköistä. Niin kuin hän kertoi, niin kaikki vehkeet varustellaan niin kuin asiakas haluaa ja tasaa mitä haluaa. Kyllä, eli ihan mitä tahansa pystytään tekemään periaatteessa. Ei ole semmoista rajoitusta. Meillä on tuossa nyt esimerkiksi yksi kiinteä lavan siirto tulossa uuden Scanian päälle, siirretään vanhasta autosta uusi lava. Ja, eli tämmöisiä niin kuin oikeasti isojakin projekteja pystytään tekemään. Ja totta kai nyt nämä koukkulaitteet ja nosturit on ne meidän pääjuttu, mutta tehdään myös paljon kaikkea muuta. Se oli siinä. Kiitos tästä. Meillä on tällä hetkellä menossa Turun jälkeen. Nyt se lyö moottorin haakään. Nyt sillä meni kerron. Thank you.
tuommoinen siihen väliin. No, no joo. Mitäs nyt? Nyt olisi niin kuin tiistai ja... Kohta on härmä. Kohta on härmän kilpailu ja tuota, sanotaanko näin, että bussi ei näytä hääviltä. Näin 2 kuukauden jälkeen niin reissussa pyöritty ja tavarat on totaalisekaisin. Aivan. Ja nyt pitäisi järjestää kaikki. Ja sitten periaatteessa siinä on vähän isompikin sirkus tuo, että ne pitäisi saada niin kuin järjestykseen, että ne pysyis siellä. Joo. Nimetyt paikat. Onko mahdollista edes? Kyllä se on mahdollista. Jonkun verran. Se on, joo, kyllä se on aika hyvin mahdollista, mä luulen. Se voi olla, että vähän joutuu tekemään hyllyä lisää mahdollisesti. Ja, mutta tärkein olisi nyt, että saisi siivottua ylimääräiset pois ja järjestettyä. Ei missään tapauksessa voi juoda sitä. Ei. Joo, aika pitkälti pitäisi saada tuohon ekaan luukkuun kaikki myyntikamppeet. Sitten toiselle puolelle kaikki semmoiset, mitkä otetaan heti pois. Eli kaikki tuolit ja jätesäkkitelineet ja pöydät ja myyntitiski ja kaikki tämmöiset pitäisi tulla siihen. Ja sitten työkalut. Täälläkin on vähän tämmöinen epämääräinen kasa tässä päällä. Sitten tänne tuli paljon tuli uusi 1/4-tuuman setti. Sitten tänne tuli näitä tuota... Päitä lisää, hylsyjä lisää. Ja jotain puuttuu, 17 tuolta esimerkiksi. Joo. Pitää vähän hakea tilalle tavaraa. Mutta hallissa niitä on varmaan se 100-200 kappaletta, kun vähän hakee. Ei ole siitä kiinni. Sitten niin kuin me siirryttiin tähän tämmöiseen lihalaatikkotoimintaan. Lihalaatikko, joo. Niin ne on numeroitu. Sitten oli ajatus, että saataisiin myös niin kuin bussiin merkattu. Ja ne on nyt, niin kuin, nyt on laatikot merkattu ja sitten Excelissä on vähän, että mitä siellä pitäisi olla. Mutta se ei vielä pitkälle potki, kun laatikossa itsessään ei tiedä, että mitä siellä pitää olla. Ja sitten ei tiedä, että missä se pitää olla bussissa. Niin se on vähän problem. Siinä on, pitäisi olla niin kuin varaosat kaikki. Sitten meillä on vielä tämä Milkkarin tämä pakki. Niin tämänkin sijoitus pitäisi olla semmoinen, että sitä ei tarvitse koko ajan ottaa pois. Ja, niin se on vähän tuommoinen vaikea, mutta pitää yrittää. Joo. Se on tuommoinen peruspalapeli. Kaasupulloon pitää hakea tai käydä vaihtamassa pullo, niin saa grillata makkarat sitten siellä. Voidaan katsoa vielä sitten tuolla, jos on en tiedä saadaanko tänään kuvattua, mutta Robert tai Lasse tai joku voisi kertoa, että siellä nyt on avattu vähän. Siellä oli ainakin nostajan natsa yksi oli vähän huonona ja vähän takarautaa on vaihdettu siellä, tehty uutta. Ja, mutta ei mitään semmoista isompaa. Katsotaan, jos saa hänet kiinni. Joo, katsotaan, jos tulisi vielä. Siinä oli vähän bussihommia ja sitten mennään vielä katsoa. Mä tiedän, että siellä on täys rumba nyt tuon moottorin tai auton kanssa. Ja ennen sitä katsotaan, mä tiedän myös, että meillä on tullut teleporttilaatikkoon on tullut taas Trodolta tavaraa. Ja nehän tietää, kato, ne aistii siellä, että mitä me tarvitaan. Ja katsotaanpa, mitä ne on laittanut. Joo. Kyllä ne tietää. Siellä Robertti vaihtaa kohta öljysuodattimen ja suutinprikaat, suutinpultit. Hyvä. Ja Black50 on koodi, trodo.fi. Black50, niin saa yli 50 € tilaukseen, niin saa ilmaiset postit. Käyttäkää sitä. Ja mennään sitten katsoa Robertin settiä. Päivä. Päivä. Joo, täällä vähän vielä preppiä. Leikitään nyt vaikka, että tässä on viikkokisoihin. Hyvin on aika. Siellä on vähän tarkisteltu, että onko tuhoja moottorissa. Ja Lasse ja Paavo meinasi, että vähän naputtava ääni oli koneessa ja sille löyttiin syykin. Siellä oli yhdessä nostajassa oli pikkusen raakempi välys siellä, niin se tyhjäkäynnillä tuli ilmi aika hyvin. Ne oli käynyt semmoinen homma, jos kameraan näkyy, niin pieni hetki, joo, nyt. Murtunut tämmöinen kovan nostajan natsan. Se oli epäilys, että tämä on hitsattu. Niin se on pehmentynyt sitten. Joo.
se ei kestä enää tuolla. Ja se oli yllä pakopuolella, niin se voi olla, että se vähän potkii siellä putkessa välillä. Joo. Semmonen huomattiin ja oli sillä sitten toinen. Imupuolella oli yksi venttiili vähän kans tuota. Hassu. Niin, ei siinä venttiilissä itsessään mitään, mutta välyys tosiaan, niin se oli tuolla. Joo. Perällä näitten kirppisvaatteiden alle. Tuolla tuo toisiksi viimeinen. Sinne vaan natsa uusi. Mitäs sinne nyt on? Pakosarja on oikaisussa ja se saadaan tänään. Ja suuttimissa oli vähän hämminkiä. Ne ei tykkää tuosta jatkuvasta täydestä railpaineesta. Niin ei. Kuluu aika nopeasti näköjään. Niin katsotaan, että jos siihen saataisiin fiksi joko tuota niin korkeamman railpaineen suuttimien kautta tai sitten tuota koitetaan kehitellä jotain. Käyttää vaikka, sitä on ollut puhetta, että laitettaisiin 2 tahtia öljyä tankkiin, mutta meillä on X1R on. Miten 2 tahtia oli? No siitä oli, kukaan sitä nyt puhukaan, että nykydieselit on niin kuivia, että ne tahtoo olla, että ne ei voitele sitten niin hyvin. Laitettaisiin vähän lisää voitelua sinne. Ei toki isoja määriä, mutta siis semmoinen sievä loraus. Pieni vartin kaata. Joo. Joo, ja sitten moottorin korva oli netkahtanut, kun sillä on tehty tilaa tuolle hirveelle imurööriille. Joo. Se oli sitten antautunut ja sinne laitettiin vähän sitten lisää tukia alapuolelle. Kestä. Joo, eikä sinne muuten sitten pikku öljyvuotoja paikkailtu. Joo, suuttimet tosiaan tehdä uudet. Siinä justiin tulikin 5 kipaletta. Vielä kahtellaan sitten, että saisiko niistä tehtyä. Joo. Sitten yksi jostain. Alkaa olemaan sinällä. Ei ainakaan katastrofaalista moottoririkkoa, että öljyt vaihettiin ja suodatin vaihettiin. Ja siellä oli pikkumujua. Pikkumujua oli tuolla suodattimessa, mutta tuota, epäiltiin, että se on varmaan siitä Espanjan tragediasta lähtöjään. Joo. Joo, ei. Koitetaan laittaa vehkeet tässä viikon aikana nyt. Joo, aivan. Eiköhän tästä selvitä. Vielä tulee illalla lisää työvoimaa. Niinkö? Joo, se Pahkala-Joni aika tulee. Tuota, no sen varmaan pääsette ehkä näkemään tällä videolla. Tai joo, sitten ehkä jotain pientä. Joo. Ja sitten tuota, me värkättiin me eilen Lassen kanssa. Sitten oli tuo Ville oli kans mukana, niin teki tuo uuden törmäysrauhaa. Se oli vähän antautunut tämä. Käytetään tämä nyt vielä loppuun tämä entinen, mutta niin kuin näkee, niin se on vähän niitannut tuosta. Joo. Muuttanut muotoaan. Niin se Irlannissa otti aika monta kertaa osumaan, niin se on ollut välillä mutkallinen. Potkittiin sitten aina vaan takaisin sen. Joo. Suoraksi, mutta se voi olla, että se ei kestä enää. Kovin montaa tuommoista höykkyytystä. Semmoisia tarkasteluja, renkaita vähän väännelty. Joo. Yritetty saa kaikki sille mallille, että pelaa. Joo. Ei kai siinä muuta kuin nesteet kohta koneeseen ja saa nuo natsat korjettua, niin joo. Laitetaan takaisin yläkerta nippuun ja ajoitetaan koneen. Ja sitten kun saa suuttimet vielä tehtyä niin ja pakosarjan paikalleen, niin kokkella käyntiin, että vieläkö se tarttaa. Hajoako jotain härmässä tai ei? No toivotaan, että ei. Hänhän se olisi optimitilanne. Jos hajoo, niin mikä hajoo? No mielellään vaan jotakin tuota niin, tämän tyylistä tai tuota niin, niin renkaista lähtee hirveitä suikaleita. Katsotaan miten käy. Joo. Kohtahan tuo nähdään. Aivan. Siitä sitten joskus, ainakin someen tulee varmaan aika aktiivisesti. Vetteriltä tuli ihan hyvin tavaraa. Jospa se siellä. Joo. Rokkaa, niin pääsee vähän antilakilla potkimaan. Pensoille vauhtiin. Milloin lähdetään härmään? Nyt on tiistai ja no huomenna oli tarkoitus. Joo, huomenna. Semmoinen aikahyppy. Auto on nyt melkein kasassa. Joo, eihän tämä ole saa nuo isommat tuosta pois. Niin. Joo. Joo, sillä oli tosiaan suuttimissa aika raakasti ohivuotoa, että ilman tuota tuplapumppusysteemiä, niin väittäisin, että se ei olisi enää pysynyt käynnissä koko vehe. Että tuo, se pelastaa vähän niin kuin semmoisessa tilanteessa. Joo. Riittää tavaraa niin mahdottomasti. Että ei pikku ohivuot haittaa, eikä isotkaan. On luvattu 100
tai sade. Joo, joo niin siitä oli puhetta, että se olisi justiin niin kuin silloin parhaimpaa aikaan. Joo. Rupiaa tihuuttaa, mutta katsotaan nyt. Jospa se oli sama, olisi samanlainen kuuro kuin tänään oli. Joo, niin sitten on vähän. Nyt paistaa aurinko ihan täysillä. Ja olisiko puoli tuntia taaksepäin, niin oli niin synkkää. Tuli heti varmaan niin kuin, no mikä se sanonta on. Tremendous amounts of water. Juurikin sillä. Joo, aivan. Jatketaan. Jatketaan hommia. Katsotaan, miten meidän käy. Yes.